Hei Matti. Sulla on kokemuksia EFT-hoidosta. Joo, kyllä on. Minkälaisia, mitä tätä sun, minkälaisia kokemuksia sä oot saanut? No, kun olen itseäni hoitanut, niin olen päässyt vapaaksi muun muassa näistä lapsuuden traumaattisista kokemuksista, muun muassa väkivaltaa ja eriarvoisuutta ja riittämättömyyden tunnetta. Siellä oli kovasti koulukiusaamista. Ja... Mm-hmm. Niin... Mitä sitä nyt tunnet? No, niistä voi puhua nyt neutraalisti. Se ei aiheuta enää negatiivisia. Ne ei määrittele ne kokemukset sua. Ei määrittele enää. Mm. Auttanut myös muita. Oliko se lapsiakin, lasten tunteitakin? Kyllä, minulla on tämmöinen 3-vuotias lapsi ja hänellä on ollut välillä vähän nukahtumisvaikeuksia ja, mm-hmm. ja sitten päiväkodissa uusia ihmisiä, niin vähän semmoisia pelkoja. Niin mä olen joka ilta häntä nyt käsitellyt ja naputellut ja jos isi ei muista mennä häntä naputtelemaan, niin sitten poika huutaa, että isi, naputtelemaan. Ja isi tulee naputtelemaan ja otetaan ne kaikki päivän stressit, mitä päiväkodissa on tullut ja mitä on tullut eteen. Ja jos minä huomaan hänessä jotain tämmöistä häiriökäytöstä, niin sitten naputellaan ne kaikki pois. Ja sitten vielä olen ottanut tämmöisen kiitollisuuden metodin vielä siihen mukaan, että naputellaan niin kiitollisuuden, semmoisia asioita, mistä voidaan olla kiitollisia päivittäin, niin olen myös tämmöisen metodin ottanut mukaan tähän. Iltarutineihin. Kyllä, kuulostaa hyvältä. Susanna, sä oot saanut EFT-hoitoa. Joo. Miten sä oot tykännyt ylipäätänsä EFT-hoidosta? Miten sä oot sen kokenut? On niinku tosi ihana juttu se, että se ottaa sen kehon mukaan. Mm. Eli se niinku tuo sen semmoisen läsnäolon ja sitten sen, että sitä ei pyöritetä vaan päässä, vaan siinä tulee se koko olemus niinku mukaan. Mm-hmm. Kun sä oot saanut hoitoa ylipäätänsä, niin ootko kokenut, että se on jotenkin muuttunut? Tosi paljon. Elikkä niissä aina kun niitä taputellaan, niitä kierroksia, niin sit mulle tulee semmoinen olo, että mulle tulee mun ympärille niin kun tilaa enemmän. Ja semmoinen, niin kun, että tuntuu semmoinen, just ryhti paranee ja tulee semmoinen, että hei mä oonkin vapaa ja mulla onkin paljon enemmän mahdollisuuksia kuin mitä mä oon aikaisemmin ajatellut. Ja tosi semmoinen hyvä fiilis. Sä oot päässyt menneisyyden taakoista eroon. Ja... Ainakin niin kuin tosi tosi paljon. Että löytänyt sitä omaa itseä. Joo. Ja semmoinen just semmoinen, mikä yksi semmoinen vanha täti sanoi, että on semmoinen aamuinen olo, että semmoinen niin kuin uusi elämä. Semmoinen tosi hyvä olo. Selvä, kiitoksia. Kiitti. No, mulla on tässä Tiina. Mitäs kokemuksia Tiina oot saanut EFT-hoidosta? Mä oon saanut tosi hyviä kokemuksia EFT-hoidosta, että se on ainakin auttanut mua tosi paljon. Että mä oon toistakymmentä vuotta tehnyt kaikenlaisia energiahoitoja, mutta en ole päässyt näin syvälle kuin nyt tämän EFT:n. Onko tehokkaan? Avulla. On tehokas, todella tehokas. Mm. Kyllä. Mm. Ja mitä muutoksia sinussa on tapahtunut? Mulla on tullut parempi niin kuin itseluottamus ja itsetunto ja uskallan loistaa jopa. Mm-hmm. Kyllä. Ja monet ihmiset on huomannut ja läheiset on huomannut, että minussa on tapahtunut muutosta, että olen paljon rauhallisempi, mä stressaan niin asioista ja mulla on vaan hyvä olla. Aamulla mä herään, niin mulla on tosi hyvä olla, että mä en mieti mitään raha-asioita, mitä mä oon miettinyt vuosikausia. Niin, aikaisemmin oli erilainen. Oli. Hienoa, kiva kuulla. Kiitos. Kiitos. Sua varmaan kiinnostaa stressivapaa elämä. Ja se on nyt mahdollista. Vapaudu arjen stressistä pysyvästi EFT:llä. Valmennus on sellainen valmennus, jossa oikeasti päästään EFT-tekniikalla vapautumaan niistä stressaavista asioista pysyvästi, mitä sun mielessä on. Se tehdään yhdellä videolla. Sitten sen lisäksi sä saat ylläpitovideon, jonta sä voit katsoa vaikka säännöllisesti ja poistaa stressitekijät mielestäsi. Sen lisäksi bonuksena sä saat itsehoito-ohjeet eri arjen tilanteisiin, ongelmatilanteisiin, motivaatiojarruihin. Miten sä saat mahtavat fiilikset joka päivä pysymään tämän stressivapaan olon. Lisäksi tämä valmennus sisältää bonuksena vetovoiman salaisuus e-kirjan, arvokkaan kirjan, jolla opilla sä saat elämässä sitä, mitä sä haluat. Tämä on myös mullistava asia. Joten tervetuloa mukaan tähän valmennukseen ja poistamaan pysyvästi arjen stressit sun elämästä. Moikka!